tämän kesän ykköstrendi. Lusketusraja otsassa. Hanki sinäkin. Ole cool. Hyvää päivää. Sä tänä. Tänä illalla niin pitäisi käydä semmoisella uudella lammella. Uusi lampi. Uudet kujeet. Mä voin kertoa semmoisia speksejä vähän siitä, niin sillä lammella on niinku, siltä on suotu 9,1 hauki, 8-kiloinen, 2 isoa ainakin on suotu siitä. Ja siinä männöön semmonen, se ei ole iso, mutta siinä on semmonen juju, että se on joskus ollut yhdistynyt järve. Sitten myöhemmin männön umppan, siinä on isoja haakia. Ja siinä on semmonen syväne. Isot haavet on nimenomaan tullut ihan rantapenkareista. Siinä on syväne keskellä. Niin semmosen paikkaan minä menen tänä iltana koittamaan. Minähän sitten pitää heitellä sinne koko arsenaali, mitä löytyy. Frogia, jerkkiä, savakekeari, niitä 3D-systeemiä. Kaikkea mahdollista, mitä vaan pakista löytyy. Katsotaan, että mitä tapahtuu. Vai tapahtuuko mitään. Mutta se on semmoinen paikka, mihinkä minä tulen tekemään useampia reissuja. Että se on semmoinen löytänyt uusi paikka. Ja näitähän minä en tietenkään kerro mitään, näitä lampia, missä ne on ja näin poispäin. Että ne on aina kun itse löytää semmoisia paikkoja, niin ne on semmoisia salaisuuksia sillä. Ei sitä halua, että sillä kaikki sen jälkeen on rohmuamassa. Ja jerkkejä pitää hommata lisää, noita jerkkiä ja saatana. Ja se uusi vapaahan, mikä mulle tullu, niin sehän on tarkoitettu vähän niinku jerkelle ja sädeille. 20-85 grammaa oheto väli. Sillä välillä minä pärjään ja sitten minä se hyrrä hommoon siihen vielä, niin se on siinä. Tai ei mitään, ei sen enempää kalastusjutuista. Nytten pitäisi ruveta ajamaan nurmikkoa taas kerran jyryyttämään. Siellähän se jonsertti oottaa. Että pottu astuu tänne kyysarviin ohjaamoon. Oi. Mitkäs vaanut nuo? Mitkähän vaanut ne nuo? Bruno! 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 Tulepa suihku! Tule! Tulepa suihku, kun on niin lämmin, niin vähän kastellaan turkkia. Kun et sinä uimmankka on menekkuun. Tule! Vähän kastellaan turkkia, kun kato on lämmin. Tänne vähän kastele, vähän pikku suihku. Eikä suihku kiinnosta. On se kumma tuo Bruno, kun se ei tahvaa huipi kyllä, mutta Bruno ei mene vettä. No täälläkö se vartija on? Täälläkö se meidän vartija on? Kahtokkeen, sillä on kissakki ulkona. Kissakki on täällä ulkona. Jokuhan sanoo, että kissoja ei saa pitää vappana. Niin kyllä ne täällä maalla katoo, niin kissat niin omassa pihaympäristössä, niin kyllä ne täällä katoo on.
muina miehinä. Ei ne kato, ei tämä mitään kerrostaloaluetta oo. Tässä on elukoilla kuule puoli hehtaaria tilaa kuule juosta ja temmeltää täällä pihoilla. Tämä mitään vitun rivitaloaluetta ole. Täällä on kuule tosta turpakin lähtee tonne ja saatana kissa tuolla rampa painaa pitkin pusikoitaa.